mulla on frendi. Ja silitellään tässä jotain, koska me ollaan niin idiootteja, ettei me keksitty mitään, mutta haittaako se? Mut me ei olla tai me ollaan silleensä idiootteja, mutta me ollaan kuitenkin parhaita, jos teemme. Me ollaan B-luokalla ja kaikki kiinnostaa. 23, joo ei jaksa. Hei, sä voit kertoa vitsin, kun me tykätään nyt vitseistä niin paljon. Mä oon kertonut tän 3 kertaa. Haittaa. Kuningas ja Sipsin. Ja sekin oli tonkessina. Mä oon kuullut sen joltain ihme random tyypiltä. Mun pitää tässäkin videossa kertoa, että sä et oo noin pitkä, koska se häiritsee mua, koska kaikki luulee, että sä oot noin pitkä. Okei, mä oon näin pitkä. Tää on näin pitkä. Tämä on näin pitkä. Ja mä oon tällä. Nyt se näyttää tyhmältä, jos mä oon tolleen. Aadella on jopo, ja mä oon ollut ja se on rikki. Ja mä oon ollut sen tarakalla. Oonko ollut sen tarakalla? Olet ollut. Mutta niin mä oon ollut tän jopon tarakalla. Se liittyy tähän biisiin, niin täytyy kertoa. Se on silti rikki. Niin, tiedän. Meidän bussimatka on aika. Niin siis me ollaan aina bussissa ja mä oon se... Aina bussissa? No ei olla. Me oltiin tänään jo eilen bussissa ja mä laulan sen vaan eilen. Baby, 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 oh, like baby. Anna oli järkevää. Älä ihan oikein päin, Anna. Eli siis meillä ei oo mitään järkevää sanottavaa, jos ette sitä huomaa. Joten se voitte lopettaa tämän videon katsomisen. Ette voi! Voittepas. Koska siitä tulee kuitenkin katsomiskelpoja. Tää video kannattaa katsoa, koska tässä oikeesti saattaa... Tää lopussa oikeesti selviytyy yksi juttu, joka on oikeesti tärkeää. Tää on ilmoitusasia ja silloin aina. Reilu! Ei vaan silloin, kun mä sanon sen asian. Ai niin, jos mä en sanonut, että tää on Aada. Sanoit. En tiedä. Mut nyt ne tietää, että sä oot Aada. Mä oon teidän mahtava DJ, jonka kännykkä on tossa. Niin. Jos ette tiennyt tuossa. Mun sormen alla. No sun sormen alla on mun tietääkseni kommentit. Ja siis Niin. kun se video laittaa. Sitten kommentit on tuolla. Tuolla. Siinä voi laittaa kysymyksiä. Kysymyksiä, että mä voin tehdä äsken jos mä haluan. Jos mä haluan, mä oon aika pätää. Anna! Ei se tarkoita mitään pahaa. Toi on lukenut tuota sanaa 3 päivää. Ja nyt sä et hoida sitä enää videolla. Okei. Siis mä tarkoitin nimenomaan bad. Eli ilkeä. Todella paha. Niin. Ei kun niin. Aivan sama. Mä en jaksa ajatella. Niin kuitenkin. Että me ollaan parhaita. Jos on sanonut aikaisemmin ja... Et sanoit vaan, että me ollaan idiootteja. No niin kuitenkin, että me ollaan myös parhaita. Ellei me sitä ajatellut taas toista videoa. Niin. Mutta kuitenkin. Kuitenkin. Mikä biisi? Tää on se tilttaamaan. Ei varmaan oo. On. Mulla ei oo tilttaamaan käynnissä. Koska siinä alkaa se ei vaan tää on paras. Niin, että me... Kontekstit on parhaita, jos on sanonut ja... Mä rupesin selittää tässä ihmisiä, mutta en halua poistaa heidän yksityisyyttään. Onko ihanaa? Niin, että sitä ei kerrota, että sitten menette... Koska joku menee kuitenkin ilmaan tässä. Niin. Mutta mä voin kertoa mun IG:n, koska mulla on priva, just mä voin tehdä muuttaa. Sun dogfest on aika mahtavia. Ihan oikeesti. Partajuus nyt. Eli siis mä ostin tän paidan stadista, jos ette tiennyt. Mä en jaksanut ruveta kuvaa siellä stadissa video, koska joo, älkää välittäkö tästä. Oli iso päivä. Stadi. Niin siis mä en jaksanut kuvata. Siinä oli hyvä päivä. Niin, mulla ei. Että menkää follaamaan. Jos ette follaa niin IG:stä. Älkää menkö follaamaan Aadaa tai Nevaa. Ihan sama. New Aada. New Aada, aivan sama. New Aada. Älkää menkö follaa niitä, koska ne on ilmiannettuja. Se on Niin. Ja että ei meillä oikein muuta lopetetaanko. Onks meillä mitään kerrottavaa? Ei. Paitsi mulla on se tärkeä asia. No niin. Ootas mun mietin.
Ja lähti oikosulku. Että hellurei ja hellät tunteet. Anna!